Ja tervetuloa Köyhän miehen Ylen Euro 2016 kesäkeittiöön. Meille on tullut paljon katsojakysymyksiä, jälleen on kysytty, mikä on virallinen EM-kisa eväs. Ja nyt on aika paljastaa, mikä on se eväs. Joo, EM-kisojen virallinen eväshän on niin sanottu kisaleipä. Ja sen valmistuksen me tässä seuraavaksi sitten aiomme demonstroida. Kyllä, ja Kalle Kolinahan on nimennyt tämän kisaleivän Italian kunniaksi Italian BBC-leiväksi. Joo, ja syykin selviää kohta. Tässä on nyt vähän jo esipaistettu näitä leivän kansia. Kuten hyvään kokkiohjelmaan kuuluu, että kaikki on oikeastaan nyt jo valmiina. Joo, ja lähdetään tästä suoraan rakentamaan, eikö niin? Ehdottomasti. Ei mitään, annat paukkua vaan. Sinulla on tämä Italian BBC hallussa. Se mikä tässä varmaan on erittäin niin kuin tärkeää muistaa, että tähän ei mitään belgialaista esimerkiksi juustoja sekoiteta. Eli tämä on ihan italialaista perusmättöä. Ja sitten sen lisäksi, että tämä on tämä BBC, joka tulee tuosta puolustusmuodostelmasta, niin kyllä tähän sopii myös tämä BBQ. Ja siitä tämä... Siitä tämä pohja. Konstruktio sitten. Aivan. Kyllä. Mutta nyt se varsinainen BBC eli Bonucci, Barzagli ja Chiellini asetellaan tuohon silleen, että siinä on semmoinen tiivis lihamuuri niin kuin Italian puolustuksessa. Siitä Bonucci, Chiellini, Barzagli ja sama toistetaan sitten Chiellini, Bonucci, Barzagli. Tämä on ilmeisesti jälkipeleissä, koska heillä ei tässä ole nyt mitään vaatteita päällä. Tästä vielä Barzagli tonne. Ja sitten tämä virallisen höysteen kimppuun. Eli täällähän on tämä Joachim Kolesle. Niin, niin. Siinä kun he nyt köllöttelevät. Pikkasen saksalaista kuitenkin sallitaan tänne Italian BBC:n sekaan. Niin, tässä on nyt selkeä tällainen kauneusvirhe havaittavissa, mutta syynä on ainoastaan se, että maistuu niin hemmetin hyvälle. Vai mitä, Kalle Kolin? No en vielä menisi vannomaan, mutta no mennään vannomaan. Kyllähän me näitä tehtiin jo eilen, kun harjoiteltiin, ja kyllä näistä hyviä tulee. Siinä vaiheessa jo kunnon asiantuntija tiesi, että Italia tulee voittamaan Belgian. Ja näin, nythän tämä alkaa olla hiljalleen valmista. Ja... No sitten täällä on vielä... Pohjois-Irlannin kunniaksi tämä sallad. Joo, eli vaikka pelkkää italialaista tämä on, niin kyllä täällä vähän saksalaista ja irlantilaista pitää olla mukana. Ja oliko tämä nimenomaan, että Pohjois-Irlannin hyökkäjä Dallas on tässä nyt väärin, eli sallad? Kyllä. Ja muutenkin vihreää irkkua siellä välissä. Näin, nyt Kalle Kolina maistaa köyhän miehen. Annetaan Reinille tästä. No asiantuntija. Minä toimin tässä kyllä. Niin, koemaistajana, katsotaan, että... Näin. Virallinen kisaeväs on valmis, Italian BBC ja köyhän miehen Reini haukkaa siitä. Joo, jämättä on keskusta. Erittäin hyvä. Mennäänkö tällä ihan loppuun asti? Täällä mennään loppuun asti. Kyllä, ei muuta kuin rilli kuumaksi kotikatsomoissa. Joo, ja Italiaa kannattaa alkaa nyt vetämään eri vedoissa, koska... Tällä mennään kuulemma loppuun asti asiantuntijan mukaan. No eihän tästä nyt muuta voi sanoa kuin, että eteenpäin. Pokaali kotiin. Täällä mennään loppuun asti. Myös Kalle Kolina on sitä mieltä, että Italian BBC on niin tuhti paketti, että sitä ei pysty voittamaan mikään muu. Tuuhan kuusolla syömään, siinä on sullekin leipä valmiin. Kiitos.